Tähän mä otan. No. Päältä jo. Se näyttää hyvältä. Mäkin tein vaan. Paskaa, en mä halua sitä. No niin, nyt lähtee. Mä otan omena teille. Mä otan omena teille. Ei tuu. Mä otan omena teille. Mä en halua mitään mansikkaa. Se on mansikka maitoa, en mä halua maitoa. No, alahan pelata. Mä otan omena teille. Yhdeksä! Tai nolla. Oi! Nyt kävi näin. Tää, nyt kävi näin. Miltä nyt tuntuu, se on kameralla. Joo, vitu.